niitä kaikkia kokoja. Ehkä molemmat poikani haluaisivat sovittaa niitä. Minä en halua samanlaisia kuin Pekka. Listen to me, all of you. Ja sitä paitsi ne ovat tyttöjen housut. Nämä housut sopivat hyvin sekä pojille että tytöille. Tosi käytännöllistä. Äiskä, eikö me voida edes katsoa niitä? Äiti! Käypä hakemassa meille pyykinpesuaineita sitä erikoiskuplivaa. Tuolta noin. Tää on etistä. Ikinä et saa mitä haluaa. Stupidest thing I've ever heard. Sinä automassa äitiä ostaaksilla ensimmäisestä rintaista. Listen to me, all of you. Siitä You're haponaa. staying. Ihmettelin vaan, koska You en don't tykkää mean shoppailusta. that. You worship me. Tykkääpäs, kun äiskä ostaa mulle ruudiduudit. Kumpa pojat eivät kasvaisi ihan yhtä mittaa. Jätepesuainettako sinä tarkoitit? Erikoiskuplivaa. Thing I've ever heard. Listen to me, all of you. You're staying. Ne ovat kivan näköisiä. You don't mean Ei kyllä that. You sinun worship päälläsi. me. Ei saa olla tuhma, Henri. Äiti, kenkäosasto on tässä kerroksessa. Eikö me voitais edes katsoa? Henri, en käsitä mitä voit pyytää mitään sen äskeisen huijan jälkeen. Sain hävetä silmät päästäni. Mutta äiti! Tosi käytännölliset. Listen to me, all of you. You're staying. You don't mean that. You Ne worship me. ovat kivan näköisiä. Ei kyllä sinun päälläsi. Äiti, kenkäosasto on tässä kerroksessa. Eikö me voitais edes katsoa? En käsitä miten edes voit pyytää mitään sen äskeisen huijan jälkeen. Sain hävetä silmät päästäni. Mutta äiti! Voinko auttaa rouva jotenkin? Kyllä. Ovatko nämä housut kestävää kangasta? Kyllä ovat. Ja meillä on niitä kaikkia kokoja. Ehkä molemmat Thing poikani I've haluaisivat ever sovittaa heard. niitä. Minä Listen en to me, halua all of samanlaisia you. kuin You're Pekka. staying. You don't mean that. You worship me. Ja sitä paitsi ne ovat tyttöjen housut. Nämä housut sopivat hyvin sekä pojille että tytöille. Tosi käytännöllistä. Äiskä, eikö me voida edes katsoa niitä? Lopeta tuo jankutus, Henri. Mutta äiti! Käypä hakemassa minulle pyykinpesuainetta sitä erikoiskuplivaa. Pojat eivät kasvaisi ihan yhtä mittaa. That is Hyvänen the aika. stupidest thing I've ever heard. Jätepesuainettako sinä tarkoitit? Listen to me, all of you. Erikoiskuplivaa. We are staying. You don't mean that. You worship me. Ne ovat kivan näköiset. Ei kyllä sinun päälläsi. Ei saa olla tuhma, Henri. Äiti, kenkäosasto on tässä kerroksessa. Eikö me voitais edes katsoa? Henri, en käsitä miten edes voit pyytää mitään sen äskeisen huijan jälkeen. Kumpa pojat eivät kasvaisi ihan yhtä mittaa. Stupidest thing I've ever heard. Kerroksessa. Eikö me voitais edes katsoa? Henri, en käsitä miten edes voit pyytää mitään sen äskeisen huijan jälkeen. Sain hävetä silmät päästäni. Mutta äiti! Voinko auttaa rouva jotenkin? Kyllä. Thing I've ever heard. Kangasta. Kyllä ovat. Ja meillä on niitä kaikkia Listen to me, kokoja. all of you. Stay. Minä en halua samanlaisia kuin Pekka. Ja sitä paitsi ne ovat tyttöjen housut. Nämä housut sopivat hyvin sekä pojille että tytöille. Tosi käytännölliset. Äiskä, eikö me voida edes katsoa niitä? Lopeta tuo jankutus, Henri. Stupidest thing I've ever heard. Listen to me, all of you. You're staying. Ikinä ei saa mitään
kasvaisi I've ihan ever yhtä heard. mittaa. Homer Simpson. We're saving Springfield. Listen to me, all of you. You're staying. Get up. Mitä pesuainettako sinä tarkoitat? Erikoiskuplivaa. Your picture. Look at it. Happy Doodly. Happy Doodly. Happy Doodly. Ihan näkyy. Ei kyllä sinun päällesi. Ei saa puhua, Henri. Äiti, kiekko-osasto on tässä kerroksessa. Eikö me voitais edes katsoa? Henri, en käsitä, miten edes voit pyytää mitään sen äskeisen kujen jälkeen. Sain hävetä silmät päästäni. Mutta äiti! That is I've ever heard. Kyllä vain. Ovatko ne housut kestävät kangasta? Listen to me, all of you. Ja You're meillä on staying. niitä kaikkia kokoja. Get up. Ehkä molemmat poikani You haluaisivat sovittaa niitä. Your picture. Look at Ei it. halua samaa asiaa kuin Pekka. Happy Doodly. Happy Doodly. Housut sopivat hyvin sekä pojille että tytöille. Tosi käytännölliset. Eikö me voida edes katsoa niitä? Stupidest thing Lopeta I've tuo ever heard. jauhotus, Henri. Äiti! Käypä hakemassa minulle Listen to me, all of you. pyykinpesuainetta, sitä You're erikoiskuplivaa. staying. Tuolta noin. You don't mean that. You worship Epistä! me. Oh yeah? Ikinä But I en need saa your mitä picture. haluan. Look at it. Happy Doodly. Happy Doodly. Ihmettelin vaan, koska et tykkäävät, kun näiskaustaa mulle ruudun. Ruudiduudit. Ihan tosi. Voisi ostaa sulle samalla ihan. Nähdään, kuplapoika. That is the stupidest thing I've ever heard. Koko pojat eivät kasvaisi ihan yhtä mittaa. Listen to me, all of you. You're staying. You don't mean that. You worship me. Mitä pesuainettako sinä tarkoitat? Erikoiskuplivaa. Happy Doodly. Happy Doodly. Happy Doodly. Ei kyllä sinun päälläsi. Ei saa olla tuhma, Henri. Äiti, kiekko-osasto on tässä kerroksessa. Eikö me voitais edes katsoa? Henri, en käsitä, miten edes voit pyytää mitään sen äskeisen kujen jälkeen. Sain hävetä silmät päästäni. Stupidest thing I've ever heard. Voinko auttaa rouvaa jotenkin? Kyllä Listen to me, vain. all Ovatko of nämä you. housut You're kestävää staying. kangasta? You Kyllä don't mean ovat. that. Ja You meillä on niitä worship me. kaikkia kokoja. Ehkä molemmat poikani haluaisivat sovittaa niitä. Look at it. Happy Doodly. Happy Doodly. Minä en halua samanlaisia kuin Pekka. Stop it. Leave Ja this sitä to me. paitsi ne ovat tyttöjen housut. Nämä housut sopivat hyvin sekä pojille että tytöille. Tosi käytännölliset. Picture. Look at it. Happy Doodly. Mitä pesuainettako sinä tarkoitat? Erikoiskuplivaa. Stop it. Leave this to me. Ne ovat kivan näköiset. Ei kyllä sinun päälläsi. Ei saa olla tuhma, Henri. Äiti, kiekko-osasto on tässä kerroksessa. Eikö me voitais edes katsoa? Henri, en käsitä, miten edes voit pyytää mitään sen äskeisen kujen jälkeen. Sain hävetä silmät päästäni. Mutta äiti! Listen to me, all of you. Voinko You're auttaa staying. rouvaa jotenkin? You don't Kyllä mean vain. that. You Ovatko nämä worship housut me. kestävää kangasta? But I did your Kyllä picture. ovat. Ja meillä on niitä kaikkia kokoja. Ehkä molemmat poikani haluaisivat sovittaa niitä. En halua samanlaisia kuin Pekka. Stop it. Leave this to me. Ja sitä paitsi ne ovat tyttöjen housut. Nämä housut sopivat hyvin sekä pojille että tytöille. Tosi käytännölliset. That is the stupidest thing I've ever heard. Homer Simpson. Äiskä, eikö me voida Listen to edes me, all of katsoa you. niitä? You're staying. Lopeta tuo jankutus, You don't Henri. mean that. You worship Äiti. me. Käypä